Kiitoksia kutsusta tulla tänne teitä tapaamaan jälleen, ja täällä on paljon tuttuja kasvoja. Ollaan useamman kerran tavattu, ja täytyy ihan tässä alkuun antaa kiitos ennen kaikkea Krista Lahtiselle, turkulaiselle MECFS-potilaalle, joka antoi kasvonsa tälle sairaudelle ja tälle vakavalle kriisille, mikä Suomessa on tässä julkisen terveydenhuollon tilassa. Mehän emme olisi tätä huomanneet ainakaan itse, tai ei oltaisi reagoitu sillä tavalla, kuten me syksyllä alettiin reagoimaan, kun tämä tuli julkisuuteen meidän eduskuntaan saakka. Ja tämä tuli esille sen yhden Facebook-päivityksen kautta, jota katsottiin lähes 600 000 kertaa ihan muutamassa päivässä, ja itsekin törmäsin siihen. Ja nyt kun tähän asiaan on saanut perehtyä näiden kuukausien aikana, on saanut keskustella hyvin paljon tästä sairastapauksista ja näistä hoitotapauksista, niin on enemmän ja enemmän hämmästynyt siitä, että voiko meillä oikeasti olla Suomessa sellainen tilanne, että jotkut potilaat eivät saa minkäänlaista oireenmukaista hoitoa. Ja eduskunnassa on onneksi, kiitoksi siitä, hyvin moni kansanedustaja myös herännyt tähän samaan huoleen, ja sen johdosta tähän eduskunnassa viime joulukuussa saatiin vielä vaalikauden lopussa puristettua 200 000 euron tutkimusmääräraha tämän sairastyypin tutkimukseen, ja siitä pitäisi luoda jonkunnäköiset kriteerit tai jotkunnäköiset muut arviot, jotta me voitaisiin potilaita paremmin hoitaa. Ja toki me haluamme osaltamme valvoa, että ne tutkimukset sitten menisivät siihen suuntaan, että tulee aitoja oikeita tuloksia potilaiden hyväksi. Olen kuitenkin jolta osin pettynyt siihen, kuinka hitaasti tämä terveydenhuollon johto toimii. Lähtökohtaisesti me luotamme julkiseen terveydenhuoltoon totta kai, mutta jos tulee tällaisia satoja yhteydenottoja ihmisiltä, joilla on näin vakavia sairauksia, niitä ei hoideta, niin meidän täytyy toimia ja tehdä kaikkemme, jotta ne tilanteet nopeasti pystytään korjaamaan. Me ei haluta sitä, että ketään ihminen Suomessa tähän sairauteen kuolee hoidon puutteen vuoksi tai jopa oman käden kautta, kuten on käynyt valitettavasti Ruotsissa. Ja nämä esimerkit, mitä maailmalta on nyt kuullut, mitä enemmän saa kuulla, niin vaatii meitä toimimaan ripeämmin. Ja tässä mä haluan tänään teille kertoa sellaisen toimenpiteen, minkä itse olen nyt tänään tehnyt. Olen tänään ennen tänne tuloa jättänyt poliisille tutkintapyynnön Turun yliopistollisen keskussairaalan toimenpiteestä koskien Krista Lahtisen tapausta. Meille saamiemme tietojen mukaan, mitä eduskunnassa ollaan käyty keskustelua lääkäreiden kanssa, niin kuin sosiaali- ja terveysministeriön kanssa ja lukuisten teidän potilaiden ja potilasjärjestöjen kanssa, niin on tullut hyvin selkeä kuva siitä, että Kristan kohdalla ei ole menetelty oikein. Hänet on vähintäänkin laiminlyöty tai jätetty hoitamatta, ja monia muitakin puutteita on olemassa. Ja toki, jos kansanedustaja joutuu lähteä näin järeisiin toimiin, niin se tarkoittaa sitä, että luottamus on joltain osin loppunut. Ne huolestuttavat pyynnöt monilta vanhemmilta, että he eivät saisi lapsillensa oireenmukaista hoitoa vuosienkaan jälkeen. Ne on äärimmäisen vakava asia, joka pitää välittömästi saada korjattua. Ja toki odotan tämän rikosilmoituksen johdosta sitä, että poliisi tutkii ei yksistään Kristan tapausta, vaan kaikkien potilaiden kohdalta olevat oikeudet ja laiminlyönnit, jos niitä on tapahtunut tämän potilaan hoitojakson aikana. Ja tästä johdosta rohkaisenkin teitä kaikkia, joilla on sairautta tällä osalla tai teillä on omaisia, jotka on sairaita, niin tekemään omalta osaltanne myös kanteluita. Meidän täytyy saada tämä iso kuva muuttumaan, ja se ei hyssyttelyllä nyt ikävä kyllä ole mennyt toivottuun suuntaan siinä tahdissa, mitä minä olisin itse odottanut. Meidän täytyy myös muistaa päättäjänä se, kuinka kallista tämä on yhteiskunnalle jättää hoitamatta potilaita vakavissa sairauksissa. Te potilasjärjestöt olette arvioineet, että tämän yhteiskunnalliset kustannukset on Suomessa arviolta 200-300 miljoonaa euroa, kun ne lasketaan. Ja se on valtava summa pois yhteiskunnan rattaista. Puhumattakaan siitä kärsimyksen määrästä, minkä se on johtanut potilaille ja heidän omaisille, kun he ovat jopa vuosia näitä potilaita yrittäneet auttaa ja kukaan ei ole kuullut heitä. Mä kävin joulun alla juuri ennen joulua eräässä vantaalaisessa perheessä kuulemassa erään nuoren miehen tarinaa.
Ja olen huolestunut toki siitä, että vanhemmat, jotka ajavat alaikäisen lapsen asiaa, joutuvat myös kantamaan huolta siitä, että koska lapsi otetaan huostaan, jos heitä ei suosta kuntouttamaan sillä tavalla, kuin lääkäri on antanut kuntoutusohjeita. Ja tässä kuntoutuksessa mä puhun nimenomaan tästä fyysisestä kuntoutuksesta, joka kaiken tutkimuksen mukaan, muualta maailmalla saadun tiedon mukaan, on haitaksi ollut hyvin monelle potilaalle. Kunto, jos romahtaa ja terveys menee lopullisesti, niin ei ole semmoista vanhempaa, joka ei suojele lastaan tällaiselta toimenpiteeltä. Tämä on vain ääriesimerkki siitä, kuinka kaukana me ollaan lastensuojelussa ja julkisessa terveydenhuollossa siitä, mikä se reaali potilaan elämä on. Useat lääkärit eivät ole koskaan edes nähneet potilaita ja he kirjoittavat toimenpiteitä heidän osalleen tai jättävät ne tekemättä. Ja siinä suhteessa toivon, että tämä antaa toivoa ei yksistään MECFS-potilaille, vaan myös kaikille muille Suomessa tuntemattomien sairausryhmien potilaille, joita tämä maassa on paljon. Esimerkiksi kilpirauhaspotilaita on satoja tuhansia Suomessa ja heiltäkin tulee yhteydenottoja, että heidän hoidot on monelta yksityislääkäriltä loppuneet sen johdosta, koska heiltä on viety toimilupia niitä, kun on auttanut. Aivan samoin kuten tässäkin. Ja puhumattakaan, kuinka paljon meillä on sisäilmasairastuneita henkilöitä, joista myös Vantaalla oli seminaari tuossa viime vuoden lopulla. Nämä asiat on otettu vakavasti ja kiitän siitä, että meillä kaikista eduskuntaryhmistä, ainakin mitä itse nyt olen käynyt läpi, lähestulkoon löytyy henkilöitä, jotka lähtevät tämän asian puolesta puhumaan. Kiitos teille ja hyvää seminaaria. Jatketaan työtä ja ei luovuteta. Kiitos.